Sanotaan, että puu on kuollut, tai eikö se ole kuollut, se elää. Verkoilla kastepisaroita. Porret helisivät tuulessa. Olin maailmassa uudessa, jossa asioilla ei vielä ollut nimiä. Ei käsitteitä lukkoon löytyjä. Ei eitä, ei teitä, vain rihmastoja. Joka suuntaan aukeavia. Limittäin, päällekkäin, sisäkkäin. Minä halusin osaksi metsää. Otin kourallisen multaa. Ripottelin päälleni. Maistoin, haistoin. Tunsin tuoksun lapsuuden kesien, kun aistit olivat vielä auki. Tuoreita. Sudenkoronet sujahtavat ohi. Talletan kuvan muistoksi tuleville ajoille, luontokadon päiville, jotta muistaisin. Rukoilen, pysy elossa, pysy iäti, pysy lähelläni. Nyt metsäkirkkoni ollessa lauloi Isä, voin täällä palvella Jumalaa. Mättäällä kasvaa humalaa, laskeudun suolampeen kuin toiseen ulottuvuuteen. Ihoni on rajapinta, minussa maailmojen sota. Vesi ihonani pehmeää kuin maito. Olen päässyt sisälle äidin rintaan, vaikka elän maailmassa, missä millään ei ole mitään arvoa, mutta kaikella hinta. Aika vientää Kuusen luokse.
istuu oksalle ja lepää. Laskee sataa, mutta pysähtyy lahteen. Kuusi kuuntelee aikaa. Aika odottaa. Kaikkiallinen metamorfoosi. Mikään ei pysyttele muodossaan. Fyysiset partikkelit sulavat. Kaikki maatuu, mädäntyy ja lahoaa. Maan nielu sulattaa vaivatta sisäänsä kaiken elollisen. Kelo konkelo sammal puvussaan, raajoja nojentelevana tuhatjalkaisena, joka juuri on noussut pesäkolostaan. Minulle se liikkuu juuri ja juuri havaittavasti, mutta maailmankaikkeuden mittakaavassa se liike on nopea, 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 nopea. Luulee, että ei enää jaksa. Tuntee olevansa liian väsynyt elämästä ja elämään. Ihmisen hulluuteen, joukkopsykoosi, väkivaltaan, sotiin, riistoon, manipulointiin, valheisiin. Kun usko ihmiskuntaa horjuu. Hävettää edustaa tätä lajia eikä kiinnosta sinä paskan verta olla täällä. Ja se vasta hävettääkin. Niin silloin metsä kutsuu. Silloin metsä kutsuu ja koskettaa. Minä käperän kippuralle minun lempikiven juurelle. Minä uskuttelen mustikanvarpuja. Pyörittelen kämmenissä käpyjä ja kaarnanpalasia ja teen pienistä kivistä ja kukkasista maahan mandalan. Ja minä itken. Minä itken. Ja minä nauran ja minä laulan. Minä hyräilen ja hyrisen, minä ynisen, minä mölisen, minä mylvin. Ja minä kiitän. Minä antaudun jälleen kerran. Luonnossa ja metsässä kukaan ei satuta, eikä tuomitse. Siellä ihminen on vapaa. Siellä minä olen turvassa. Sinne voi aina juosta. Metsään voi aina palata ja sinne voi hetkeksi kadota. Metsään minä kuulun. Luonto on minun kotini ja minä olen luonto.
En väistänyt, otin vastaan, se muutti minut. Metsä osaa koskea kuin ei kukaan muu. Se koskee kaikkia aisteja, myös tuntemattomia ja olemattomia. Metsä luo ihmiseen uusia aisteja. Metsä katsoi minua, kysyi, no. Oli minun vuoroni koskea takaisin ja liikuttaa metsän kaikkia aisteja. Niitä on kuulemma yli 15 000 erilaista ja samanlaista. Onnistuin koskettamaan niistä 8. Ymmärsin, metsä tiesi, että oppisin. Arvasin, että joskus minutkin luettaisiin metsän väkeen, outona, housujalkaisena, mutta tervetulleena, koska metsän väessä on ihmisiä kovin vähän, vähemmän kuin yhdessä männyssä hyönteisiä. Olin herkkänä, hellänä, auki metsän kosketuksen jälkeen. Päätin, etten enää sulkeudu. Kasvoin kuin metsä. Motomulkku saatana raakkujen raiskaaja, risukkoon rämmi, helvettiin hulahda. Pirun kanssa painu, vai perkele pitkälle pimeyteen putoa. Sinä piru. Sinä puhta kaatava pentele, paholainen pirun pentu, häpeäksi heimollesi, ikäväksi itsellesi. Vie koneesi koskeen, lopeta loputon tuho. Muutoin kohtaat kohtalosi, mustaksi mudaksi ja kuole. Luunasi nuole, sävyksi haiju ja tuuleen tuiveru, pakkaseen palelu ja nälkään kuivu. Sinä paholaisista pahin olet päivä sinä nyt. Sinä pirun perkele maara. Perkeleitä palvele, perkeleiden saatana. Toiveru, pakkaseen palelu. Metsän suolet ja ilmet levellään tantereilla. Maa- ja metsätalousministeriö.
velka saatana! Raiskattu aukea, riivitty kangas, paskana varvot, vituiksi rungot. Äijän vasara, ämmän suurin, niillä maksan hongasta verta. Miten maanpa pohon, jumalalta pakoon, musta aukko, ahdinkohon, sydämesi ahdinkohon. Oi perkele, syököhän pimeä paikkaan, vieköhän saatanan kättä, saatanan kättä, ihmiset. Musta multaa maanrakoossa. Mene, putoa. Karjun. Perkeleet tulee ja tulee. Irvi hampaat, tuli kynnet. Perkeleet tulee. Lakkojen välistä pilkottaa taivas. Lakkojen välistä pilkottaa taivas. Nojaan runkoasi vasten. Nojaat runkoani vasten. Hengitän. Hengität. Rauhoitun. Rauhoitun. Käännyn sinua kohti mänttä. Käännyt minua kohti ihminen. Ensin sydämen puoli. Ensin sydämen puoli. Sitten oikea puoli. Sitten oikea puoli. Jotain avautuu. Jotain avautuu. Sinä tiedät. Minä tiedän. Olet minua viisaampi. Olen sinua viisaampi. Et ehkä tarvitse minua. En tarvitse sinua. Mutta minä tarvitsen sinua. Mutta sinä tarvitset minua. Lapsuuden lähimetsä. Juoksua sammalten päällä. Kalliolta toiselle. Yllänkö tuolle oksalle? Pääsenkö tuota reittiä? Tuolta kiveltä tuolle. Tuolta kielekkeeltä hyppy. Tai kavereiden kanssa. Heimoina, joukkueina. Välillä kotiin syömään. Metsä ympäröi. Kuvittelen, etten vaikutu. Ja kuitenkin olen jonkin valtavan sisällä, aivan pienenä. Se valtavuus, se voittamaton, se koskettaa, se on ylitse käyvä. Loputon kävely, kun aikaa ei ole. Mitäpä metsä ajalla tekisi?
Metsä kosketti minua. Maailman sylinsä otti. Sammaleisiin upotti. Jäkälin suuteli ja rakkauttaan huuteli. Minä olin sinun ja sinä olit minun. Istuin siinä kivellä, kaikki alastit auki. Sulin silmäni, kuuntelin. Kuulin, kun linnut lauloivat. Kuulin, kun tuli suhisi pois. Aurinko siivi löytyy tervalle pellomasta. Tunsin. Parvinokkuus Tunsin, kun sammalpainoin kämpäni vasten. Se oli viileä, pehmeä, juurtuneena maahan. Tunsin rosoisen kiven. Se on ollut siinä aina. Ehkä miljoona vuotta. Ja on aina vaan. Rauhassa. Se on vaalea, Avasin silmäni. Haistan sen kostean tuoksun. Silmon päällä. Risu ja taivas. Lammi. Muurahainen. Kuulin enää joku. Nekin vain ovat. Ystäväni etsivät metsästä olevan puolueen. Nousen. Sen kaatuessa Minä olen osa tätä. Minä elän. Ja rahoin näiden kaikkien luvat. Minä olin sinun ja kävelen ja ihmisiä kävelee polkua pitkin metsää. Aurinko siivi löytyy tervalle. Tätä metsää odottaa hakkelu, jos emme tee sen rahaa. Muiden samankaltaisten joukossa pieni pyöreä harmaa kivi kaltaistensa joukossa. Ja päälle vyöryy loputon määrä suuren suolaisen meren aaltoja. Ne hioo nuoleja puhdistaa pintaa sileämmäksi joka puolelta. Da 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 da